Marraskuu 2025. Kysymyksiä ja vastauksia. Kiitos kaikille kysymysten esittäjille. Pain tähän sellaisia kysymyksiä, joihin jostakin syystä haluan vastata. Joitakin kysymyksiä on pilkottu ja yhdistetty aihekokonaisuuksiin. Mikä innosti alkaa tekemään videoita? Halu opettaa? Halu vain jakaa mielenkiinnon kohteita vai tuntuiko, ettei tällä alueella ollut tarpeeksi suomalaista sisältöä? Olen aina ollut kiinnostunut historiasta, etenkin sotilashistoriasta. Minä olen luonteeltani tarinankertoja ja osaan kohtuullisen hyvin selittää asioita siten, että aiheesta tietämätön maallikkokin ymmärtää edes perusteet. Kanava alkoi vähän vahingossa. Korona-aikaan kalenteriin tuli ylimääräistä vapaata, niin koostin lähinnä ajankuluksi ja omaksi ilokseni muutaman videon. Videoiden tekemisen paras puoli on ollut, että itsekin opin joka kerta jotakin uutta. Ja olen päässyt tutustumaan monenlaisiin asioihin. Minä kyllä kaipaan enemmän suomenkielistä military-aiheesta sisältöä YouTubeen. Itsellä oli toiveena, että jos näytän vähän esimerkkiä, niin ehkä kotimaiset museotkin huomaavat, että videolle olisi kysyntää. Siirtyisin ihan mielelläni videoiden tekijästä yleisöksi. Kiinnostaisi tietää, miten päädyt aiheisiisi ja millaisia lähteitä käytät. Harmillisesti behind the scenes videot ovat maksumuurin takana, mutta tiivistelmä videon tekemisestä olisi kiinnostavaa kuulla. Minulla on alusta saakka ollut asenne, että teen videota pääasiassa itselleni. Poimin sellaisia aiheita, jotka sattuvat minua kiinnostamaan, ja yritän tarjota tietosisältöä, jota itsekin haluaisin katsoa. Eli karkeasti aiheet valikoituu sen mukaan, mikä sattuu hotsittamaan ja mihin on riittävän helppoja tietolehteitä tarjolla. Tämä on vapaa-ajan harrastus, niin ajankäyttö on aina pullonkaula. Eli 20 minuutin videota varten ei ole kustannustehokasta lukea montaa isoa lähdeteosta. Pääasiassa käytän aika kevyitä nettilähteitä ja poimin asioita tietokirjallisuudesta. Saan myös paljon apua katsojilta, harrastajilta ja asiantuntijoilta. Suurin piirtein 1/3 kanavan videosta pohjautuu jonkun muun taustatyöhön. Minä olen vain tarkistanut lähteet ja muuttanut videoformaattiin. Käsikirjoituksen kasaaminen ja videon koostaminen on aika kaoottinen prosessi. Mulla on kovalevyllä aihealuettaan kansioita, jonne olen kerännyt pdf-iä, linkkejä, kuvia ja muuta lähdemateriaaleja. Nytkin on kesken 20 käsikirjoitusta, joita edistän sen hetkisen kiinnostuksen ja uusien tiedonmurrosten perusteella. Mitä teit armeijassa? Oletko ollut Unto Nurmisen palveluksessa? Jos olet, niin kerro lisää asiasta. En koe olevani erityisen kiinnostava tai tärkeä henkilö, enkä kaipaa itselleni julkisuutta. Lisäksi olen vain ihan sotilashistorian harrastaja. En voi kuitenkaan esiintyä videolla auktoriteettina, niin olen tarkoituksella pysytellyt lähinnä taustaäänenä ja annan videon tietosisällön puhua puolestaan. Videolla olen kertonut, että palvelin aikanaan R-luokan vartioveneellä sukellusveneen torjunta-aliupseerina. Reserviläistoimintaa käskettynä ja vapaaehtoisesti, kunnes R-luokka meni poistoon. Sinibaretti-hommiakin on tehty. Jos asia kiinnostaa, niin kannattaa kuunnella Sota ja historia -podin jakso Suomalaisen rauhanturvaajan tarina, kun yhteiskunta romahtaa, Albania 97. Noin yleisesti minun intti-ura oli aika onnekkaiden sattumusten summa.
Hetken mielenjohteesta hain merivoimiin ja sattumalta päädyin sellaiselle partioalukselle, jossa varusmiehetkin pääsi tekemään kiinnostavia asioita. Meripäiviä tuli tosi paljon, maakravulle raskas, mutta hieno kokemus. Samaten kertauksissa ja YK-hommissa ihan tuurilla olen aina päätynyt paikkoihin, jossa on ollut jotakin uutta ja kiinnostavaa. Tuohon liittyy sellainen, että minulta aina välillä hukkuu ymmärrys, että SA-int ei ole kaikille ollutkaan samanlainen kiinnostava kokemus. Piirrätkö oikeasti lähes kaikki itse videoisi? Kyllä, ihan oikeasti piirrän kaikki matskut itse. Kuka muu tällaisia tuherruksia muka tekisi? Olen oikeastaan yllättänyt, että kanavan kömpelöstä grafiikasta tulee tosi vähän moitteita. Kun teen kaikki kuvat, ajoneuvot, kartat ja animaatiot aika karkeina, niin ehkä katsojien huomio ei tarpeettomasti huku yksityiskohtien ihmettelyyn. Olen jälkikäteen keksinyt seuraavanlaisen viisauden. 1 tuollainen piirros on kömpelö söherrys, 100 samanlaista on taiteellinen tyyli. Voisitko tehdä lisää videota yksittäisistä taisteluista? Teetkö heimosodista joskus videota? Kyllä, aion taisteluvideoita tehdä jatkossakin. Pääasiassa koitan löytää aiheita, jotka tapahtuu ajallisesti ja sijainniltaan aika rajatulla alueella. Vielä parempi, jos on mahdollista saada paikan päältä kuvituskuvaa. Taistelujen karttavideot on työläitä. On yllättävän vaikea hahmottaa, miten joukot liikkuvat ja tekevät aikajanalla. Kentällä asioita tapahtuu limittäin, mutta lähdeteoksissa asiat kerrotaan yksi kerrallaan, eikä välttämättä lineaarisessa järjestyksessä. Samantyylinen vastaus heimosota-aiheeseen. Video edellyttäisi, että löytyy joku suhteellisen rajattu aihe, johon löytyy riittävän helposti riittävän hyviä kuvitusmateriaaleja ja lähteitä. Olisiko mahdollista tehdä suomalaisten käyttämistä kevyemmistä tykeistä ja panssaritorjuntatykeistä videota, kuten vaikka PAK 9738? Porkkalan Buk-bunkkerit. Molemmat aiheet kiinnostavia, mutta kumpikin aihe tarvitsisi asiantuntija-apua. 2 tykistövideota olen tehnyt, ja suurin oppi itselle oli, kuinka vähän aselajista tiedän. Porkkalan Buk-bunkkereista en ollut aiemmin kuullutkaan, eli tällä lähtötiedolla on hankala lähteä videota ideoimaan. Mitä mieltä olet Puolustusvoimien pääasiallisen palveluskiväärin ja sen kaliberin muutoksesta? Olen niin huono ampuja, että palveluskiväärin vaihtoon en kehtaa esittää mitään mielipidettä. Minua fiksummat ovat sanoneet, että nykyinen rynnäkkökivääri on ihan ok, mutta uudessa on jotakin teknisiä ja logistisia etuja vanhaan verrattuna. Mitä pidät Puolustusvoimien huonompana ja parhaimpana hankintana ja millä perusteella? Vähän turhan laaja-alainen kysymys, niin rajaan vastauksen tekemiini videoihin. PT-42 oli jotenkin hyvin suomalainen epäonnistuminen. Rynnäkkötykkipanssarivaunu oli köyhän maan yritys tehdä jotakin, mihin teollinen kyky ei riittänyt. Videon tekemisen jälkeen minulle on kerrottu, että jo varhaisessa vaiheessa oli selvää, että mitään kunnollista ei tule, mutta silti projektia puskettiin eteenpäin. Pasi XA185 on puolestaan esimerkki kotimaisesta onnistumisesta. Sisu-auto suunnitteli tylsän
ja ihan tavallisen panssaroidun maastokelpoisen miehistökuljetusajoneuvon. Sen suurin vahvuus on, että ei edes yritetty tehdä mitään superajoneuvoa. Itsellä on Pasista lämpimiä muistoja, sillä on tullut tehtyä pitkiä partiomatkoja hyvinkin vaikeissa olosuhteissa. Pasi on myös itselle muistutus kokemusharhasta. Koska se oli omassa käytössä luotettava työjuhta, niin omissa mielikuvissa se muuttuu helposti maailman parhaaksi sotakoneeksi. Ja sitähän se ei todellakaan ole. Saksan MG34 ja MG42 olivat ehkä aikansa parhaat konekiväärit. Oliko niitä suomalaisilla ollenkaan käytössä ja miksi niitä ei hankittu, kun olisi liikkuvan sodankäyntiin käyttökelpoisempi ollut? Tämä menee oman osaamistason ulkopuolelle, eli isoja viisauksia ei ole tarjolla. Ymmärtääkseni Suomessa kyllä jatkosodan aikana testattiin, ja panttipataljoonasta palanneiden veteraanien kokemukset olivat pääosin myönteisiä. Tuskin konekiväärityypin vaihtoa edes harkittiin vakavasti. Suomella ei ollut sellaisia resursseja kesken sodan. Mielipide Kauhavan lentokentän lakkautumisesta Puolustusvoimien käytössä. Tästä samasta aihepiiristä voisi myös tehdä historiallisen katsauksen. Aihetta voi myös laajentaa esim. Lopetettujen varuskuntien katsauksella tai vastaavasti mielenkiintoisten poikkeuksien merkeissä. Nyt mennään niin syviin yhteiskunnallisiin aiheisiin, että en pysty antamaan täsmällistä vastausta. Jokainen varuskunnan sulkeminen on ainakin paikallinen tragedia, mutta palvelujen ja toimintojen keskittäminen on nykyaikaa. Joku nykyisten ja suljettujen varuskuntien historiaesittely on ihan liian laaja aihe tällaiselle harrastekanavalle. Kunnollinen dokumentti vaatisi yleisradiotasoisen tuotantotiimin. Minä keskityn suosiolla pienempiin aiheisiin. Ei niinkään kysymys, mutta tee viimeisen päälle kuvausretki Lahden sotilaslääketieteelliseen museoon. Olisi nannaa meinaan 1/12 lääkintäkorpraalille. Ei kuulosta kovin kiinnostavalta videolta, että kävelen museon käytävillä ja kerron mitä esineitä vitriineissä näkyy. Hyvä video edellyttäisi, että sieltä valitaan joku selkeästi rajattu aihe, joka esitellään kunnolla. Eli jos sinulla on kontakteja tuonne museoon, niin kerro terveisiä, olen avoin yhteistyölle. Informatiivinen video on museologien aika työläs prosessi, mutta todistetusti videot tavoittaa ihan mukavasti maksavaa yleisöä. Mikä on ollut mielenkiintoisin sotilasajoneuvo, millä olet päässyt ajamaan? Mikä on ollut epämukavin ajoneuvo, millä olet koeajanut? Mikä on suosikkiajoneuvosi, jota olet koeajanut videolla? Vaikea sanoa yksittäistä suosikkia tai kiinnostavinta ajoneuvoa, mutta kyllä se on ollut ATS-tykinvetäjä. Se on iso, ruma ja meluisa, mutta kuitenkin suhteellisen helppo ajaa. Minun muistoihin vaikuttaa myös muut asiat kuin pelkkä ajoneuvo. ATS-koeajolle sattui tosi komea pakkaspäivä. Dieselhirmun kylmäkäynnistys oli yhtä kiinnostavaa kuin itse ajaminen. Ylivoimaisesti epämukavin koeajettu ajoneuvo on MT-LP. Tämä mielipide ei ole moite Ällitällin suuntaan. Täydellinen epäergonomia ja ahtaus on seurausta sen suunnitellusta käyttötarkoituksesta. Parasta näissä koeajoissa on ollut, että olen päässyt koeajamaan erilaisia ajoneuvoja, eli saa vähän vertailupohjaa. En itse ole kovin kummoinen autoilun harrastaja, niin saanut vähän tuntumaa, mikä ero on vaikka itä- ja länsikalustolla tai tela- ja rengasajoneuvoilla. Koeajovideot ovat olleet myös hyvää vastapainoa pelkälle tietokoneen ja kirjojen ääressä istumiselle. Suurin osa ajeluista on tehty tietenkin pornaisessa Milsafarilla,
mutta myös muualla. Eli jos joku omistaa jonkun kiinnostavan ajoneuvon tai muun esineen, niin saa kutsua kylään tekemään historiavideota. Siinäpä niitä kommentteja katsojien mieltä polttaneisiin kysymyksiin. Julkaisen loppuvuonna vielä yhden extra videon kanavajäsenille. Seuraava julkinen video tulee ulos joskus alkuvuonna. Kiitos kun katsotte ja hyvää loppuvuotta!